Sinä ja minä. Ja otetaanpa skriissä revi, alliuppa, alliuppa, alliuppa. Ja toinen on se, että... Ja väreet pitkin selkää, ne käyvät määrättäen. Me ei ehkä vielä esitelty itseämme. Me ollaan Pilponaatti ja me tullaan Suomen kauneimmasta ja jouluisimmasta joulupuukaupungista nimeltä Heinola.
ottaen pukki on erittäin tyytyväinen siitä, että lapset on olleet kilttejä ja ennen kaikkea siitä, että eturivi tanssi. Näin. Ei muuta kuin hauskaa joulun aikaa ja nähdään sitten aattona. Nyt syttyy valot tuhanne, myös tänne Pohjolaan. Oi, se tapahtui tälle kerran! Valoisaa joulun aikaa! Näin hienosti saatiin katsoa. Morjes! Mitäs se Pekka täällä huutelee? Kun Pekkakin 364 joulua näkee, niin kyllä se vauhti hidastuu. 360? Sä näytät ihan 361-vuotiaalta. Hän on tullut harrastettua kuntoilua, niin ehkä muutama vuosi on sitten saanut nipistettyä siitä. Omasta puolestani toivotan erittäin hyvää ja rauhallista joulua kaikille. Ja välittäkää toisistanne. Kiitoksia. Sille antaa. Kiitos. Muista laittaa lista joulupukille. Nähdään joulua.